Mun nimi on Naukkarisen Kirsi ja toimin yhteyspäällikkönä Liikkuvassa koulussa. Ja meidän ohjelmakokonaisuuteenhan kuuluu myöskin varhaiskasvatuksen, Liikkuva varhaiskasvatusohjelma sekä toiselle asteelle ja korkeakouluihin suunnattu Liikkuva opiskeluohjelma. Tänään tosissaan aiheena Liikkuva koulu kaikille. Siinä onkin hyvä kysymys, että miten me lisätään jokaisen oppilaan myös erityistä tukea tarvitsevan koululaisten mahdollisuuksia osallistua siellä koulupäivän aikana näihin liikunnallisiin hetkiin. On sitten kyse välitunneista tai toiminnallisesta oppimisesta, liikuntatunneista tai tapahtumista. Samalla myös hyvä pohtia, että miten me varmistetaan se, että jokaisella oppilaalla on yhdenvertainen mahdollisuus liikkumisen riemuun ja siihen osallisuuteen. Tänään me saadaan varmastikin vastauksia näihin. Me saadaan kokemusta, me saadaan osaamista. Meillä on tänään huiput asiantuntijat paikalla ja täällä on tänään oppimis- ja ohjauskeskus Valterista, Ilon yli esteiden hankkeesta, konsultoiva ohjaaja Henni Huttunen ja sitten ohjaava opettaja Jukka Vetoniemi. Terveiset Hennille ja Jukalle jo nyt, että kohta pääsette ääneen. Käydään vielä muutama käytännön kuvio ennen sitä. Eli hankkeesta kuulette kohta Henni ja Jukan kautta, mutta haluan vielä muistuttaa, että ollaan palkittujen joukossa. Eli viime vuonna joulukuussa opetus- ja kulttuuriministeriö myönsi tämmöisen yhdenvertaisuuspalkinnon ja palkinnon sai tosissaan Ilon yli esteiden hanke hienosta toiminnastaan. Sitten tähän webinaarin kulkuun niin tuttua asiaa monelle, eli mikit kiinni, kamerat kiinni, mutta chat-kenttä enemmän kuin mieluusti käyttäkää sitä, laittakaa sinne kysymyksiä. Niitä otetaan tässä matkan varrella esille ja tosissaan tämä webinaari tallennetaan ja tallenne sitten lähetetään kaikille webinaariin ilmoittautuneille. Et pidemmittä puheitta, nyt mä toivoisin, että Henni ja Jukka, laittakaahan kamerat päälle ja tulkaa moikkaamaan kuulijoita, joita on tullut mukavasti jo linjoille. No niin. Ja annakin vetovastuun samalla teille ja mä rupean seuraamaan chattikenttää. Nostellaan sieltä sitten myöskin kysymyksiä tämän seuraavan tunnin aikana. Olkaa hyvät. Hyvä, kiitos Kirsi. Jos Jukka aloittaa puhumalla, niin minä aloitan jakamallani. Meillä on yhteistyö täällä jo selvillä. Hyvä. Hyvä juttu. Joo, eli varmaan ihan hyvä tässä muutama sana myös vaihtaa vielä, vaikka Kirsi tuossa meidät jo esittelikin, niin että mistä me tullaan ja ketä me ollaan. Eli mun nimi on Vetoniemi Jukka ja toimin tuolla oppimis- ja ohjauskeskus Valterissa ohjaavana opettajana. Ja mun, voisiko sanoa, että mun toimipisteenä toimii tämä itäinen Suomi, eli istun tällä hetkellä Kuopiossa kotitoimistossa. Ja Henni taitaa olla, no en kyllä yhtään arvuttele tänä päivänä, missä ihmiset on, mutta luulisin, että olet sieltä Etelä-Suomesta käsin tässä webinaarissa. Kyllä, täällä olen ihan työpaikalla Helsingissä. Kyllä. Ja tämän päivän sisällöistä lyhyesti, että me puhutaan tästä Ilo yli esteiden hankkeesta aluksi. Ja sitten me mennään semmoiseen teemaan, mikä meillä on nyt ollut, voisiko sanoa viimeisenä vuotena, mikä liittyy tähän hankkeen, niin on tuo vertaisohjaus, että mitä sitä voi hyödyntää siellä koulun arjessa ja sen liikunnallisen toimintakulttuurin edistämisessä. Ja vielä tästä meidän organisaatiosta muutama sana. Pistäpä seuraava dia. Mä tykkään tästä, kun tähän on vähän piirrelty, että mitä se onkaan. Eli oppimis- ja ohjauskeskus Valteri on valtakunnallinen toimija ja se koostuu 6 yksiköstä. Eli Helsingistä Ouluun on meillä näitä toimipisteitä ja jokaisessa toimipisteessä meillä on pieni koulu, mutta meidän toiminta on kumminkin viime aikoina ja viimeisinä vuosina niin kovasti suuntautunut koulujen ulkopuolille. Eli me yritetään omalla toiminnallamme edistää sitä yhdenvertaisuutta ja sitä, että mahdollisimman moni oppilas taitotasoltaan tai oppimisvalmiuksistaan huolimatta niin pystyisi käymään siellä kouluansa lähikoulussa. Ja siihen liittyy myös se, että keksitään niitä keinoja koulujen kanssa, että miten tämä homma tapahtuisi. Ja yksi keino on nämä hankkeet ja yksi äärimmäisen mielenkiintoinen keino on juuri tämä koulupäivän liikunnallistaminen ja miten sitä voidaan hyödyntää sitten tämmöisen kaikille yhteisen koulun rakentamisessa.
tsekkaapa seuraava dia, mitä me on sinne piilotettu. Mm. Tämä on oikeastaan se eetos, ajatus, mikä äärellä nyt ollaan ja miksi me tehdään töitä tuolla Valterissa. Että mahdollisimman moni oppilas voisi opiskella siellä oman kotikuntansa lähikoulussa aloittamaan sen koulupolkunsa siellä ja käymään kouluansa. Ja seuraava dia. No niin. No sitten vähän taustaa tälle hankkeelle Ilon yli esteiden. Elikkä ajatus ehkä lähti juurikin tästä, mistä Jukka tuossa äsken puhui, että ollaan myös paljon siellä lähikouluissa niiden erityistä tukea tarvitsevien lasten tukena. Ja esimerkiksi ohjauskäynneillä siellä lähikouluissa käydessä niin huomattiin, että aina lapset ei pääse sinne koulupäiväaikaisiin liikunnallisiin hetkiin välttämättä mukaan. Voi olla niin, että he jäävät kokonaan esimerkiksi liikuntatunnilta syrjään tai sivuun. Heille on siihen keksitty sit jotain muuta tekemistä siksi aikaa tai sitten ovat paljolti semmoisessa sivusta seuraajan roolissa niissä liikunnallisissa hetkissä. Ja päätettiin sitten näillä perustein lähteä hakemaan hankerahoitusta silloin ennen vuotta 2018. Ja sitten hanke tosiaan pääkäynnistyi vuonna 2018 ja ollaan koko ajan toimittu osana tätä Liikkuva kouluohjelmaa. Ja päätavoitteena meillä on ollut mahdollistaa kaikkien tämmöisten erilaisten liikkujien koulupäivän aikainen liikunnallinen aktiivisuus, huolimatta siis siitä, mikä se toimintakyky siellä taustalla on. Ja niin kuin, toki niin pääajatuksena nämä lapset, oppilaat, nuoret siellä liikkumassa, mutta että myöskin ollaan pyritty sitten siihen, että saataisiin se henkilökunta ja aikuiset koulussa innostumaan sitä liikkumisesta, koska kaikki se liikunnan ilo kyllä tarttuu ja sillä saa sitten myöskin ne lapset mukaan, kun on itse innostunut. Mm. Tämä on ollut Valterin toteuttama hanke, mutta meillä on ollut yhteistyökumppanina sitten muun muassa Jyväskylän yliopisto ja sitten Suomen paralympiakomitea myös. Ja sen lisäksi paljon sitten paikallisia toimijoita, jotain tiettyjä liikuntaseuroja tai vaikkapa kuntien liikuntatoimia, jotka on ollut mukana järjestelemässä tapahtumapäiviä, joista kohta kerrotaan sitten tuossa enemmän. Ja osallistunut meidän koulutuksiin ja sitten voinut ehkä tarjota niille lähikouluille myös omaa tukeaan hankkeen jälkeenkin. Ja rahoitushankkeelle on tullut tuolta opetus- ja kulttuuriministeriöstä. 3-vuotisesta hankkeesta on siis kyse, joka päättyi nyt tässä 2020 vuoden loppuun. Ja hanke on sisältänyt koulutuspäiviä ja sitten näitä tapahtumapäiviä. Ja koulutuspäivissä on ollut mukana näiden lähikoulujen henkilökuntaa. Tässä näkyy tuo viereinen kartta, niin siitä voi katsoa, että kuinka eri puolilta Suomea näitä kouluja on ollut hankkeessa mukana. Eli 50 koulua ympäri Suomea tuon 3 vuoden aikana. Sieltä kouluilta sitten henkilöstöstä on ollut mukana opettajia, liikunnanopettajia, jostakin on saattanut olla mukana rehtorikin tai sitten ohjaajia, koulunkäynnin ohjaajia ja kaikkia niitä ammattiryhmiä, jotka toimii siellä niiden lasten kanssa koulupäivän aikana. Ja nämä lähikoulujen aikuiset on siis päässeet osallistumaan näihin meidän järjestämiin koulutuksiin, jossa on ollut toki paljon sitä teoriaa siellä taustalla ja luentoja, mutta sitten myöskin ihan käytännön tekemistä ja on ollut mahdollista päästä ennen koronaa ihan käytännössä kokeilemaan näitä liikuntavinkkejä. Ja sitten mikä on koettu tosi tärkeäksi myös, niin on ollut semmoinen aika ja paikka sille semmoiselle yhteiselle keskustelulle ja jakamiselle niiden koulun aikuisten kesken, joiden työpäivät toki tuppaavat olemaan kiireisiä, eikä sitä keskustelua välttämättä aina siellä pääse käymään. No sitten vuosittain näiden koulutuspäivien jälkeen on järjestetty tapahtumapäiviä siellä lähikouluilla meidän valterilaisten tuella. Eli ollaan oltu tukemassa sitä suunnittelua, millainen se liikuntapäivä voisi olla ja sitten myöskin ihan konkreettisesti
perinteisesti ollaan oltu apuna siellä omalla koululla. Tapahtumapäivät on ollut hyvin erilaisia, eri kokoisia. On voinut olla joku yhden luokkaryhmän tapahtuma tai sitten on voinut olla ison yhtenäiskoulun monen sadan oppilaan niin kuin liikuntapäivä, jossa sitten on pyritty pääsemään siihen, että ihan jokainen pääsee mukaan ja kokeilemaan niitä asioita, mitä sinne on suunniteltu. Paljon on toivottu jotain erilaista kuin mitä on ehkä totuttu tekemään, ja ollaan viety sinne lähikouluille esimerkiksi vammaisuuslajeja, joista kyllä lapset noin niin kuin yleisesti ottaen on ollut kauhean kiinnostuneita ja innostuneita. Ja ihan semmoinen lasten suusta tullut palaute on ollut sitä, että olipa tosi kivaa, kun tehtiinkin jotain ihan erilaista. No sitten on toivottu paljon rauhoittumisen ja rentoutumisen taitoja, lisääviä juttuja sinne niihin tapahtumapäiviin. Ne on ollut yllättävän suosittuja. Myöskin lapset ovat toivonut niitä uudestaan. Ja ne on saattanut aika isoissakin ryhmissä toimia ihan hyvin. No sitten se vertaisohjaaminen, mistä Jukka tuossa äsken mainitsi, on ollut yksi iso asia tässä viimeisen hankevuoden aikana, eli tällaisia vertaisohjaajien käyttämistä niissä liikuntapäivissä on myöskin ollut mukana. Kerrotaan siitä vähän tarkemmin tuossa hetken kuluttua. Ja niin kuin sitten aikaisemmin mainittiinkin, niin saatiin mukava palkinto ja osoitus siitä, että ollaan tehty oikeanlaista työtä, niin tuossa viime joulukuussa, kun palkittiin tuolla liikunnan yhdenvertaisuuspalkinnolla. Ja nyt me ajateltiin, että tässä kohtaa katsotaan semmoinen lyhyt videonpätkä tuolta Hakalan talon koululta. Heillä oli tämmöinen Amazing Race-tapahtuma, johon ihan kaikki oppilaat pääsivät osallistumaan mukaan. Toivotaan, että jako onnistuu täältä. Pitäisi. Noin. Meidän koulussa liikutaan aika monipuolisesti. Meillä on perusliikuntatunnit, joilla liikutaan opetussuunnitelman mukaisesti. Lisäksi meillä on muutaman kerran vuodessa liikuntapäiviä ja meillä on koulussa paljon erilaisia liikkujia, jotka otetaan mahdollisuuksien mukaan huomioon. Tänään meillä on Ilon yli esteiden liikuntapäivä, joka on kaikille meidän koulun oppilaille tarkoitettu. Minä ja toinen opettaja oltiin kaksistaan koulutuksessa Helsingissä ja sieltä saatiin ohjeita sitten, miten järjestetään tämä meidän liikuntapäivä. Päivä on järjestetty aika kauan, ainakin kuukausi on ollut paljon järjestettävää ja tänään saatiin vihdoin päivä käyntiin. Meidän koulussa kaikki oppilaat lähtivät Amazing Race-tyyliseen kilpailuun, jossa jokaisella pisteellä on kaikille koululaisille sopivia tehtäviä. On tehtäviä, jotka on helpotettuja tai vaikeutettuja taitotason mukaan, tai sitten on pisteitä, missä kaikille on ihan se sama tehtävä. Päivä on sujunut aika hyvin. Aamulla oli aikamoinen hässäkkä lähtöjen ja pisteiden järjestelyjen kanssa. Nyt kun olen kiertänyt tuolla oppilaiden seassa katsomassa, miten pisteet menee, niin on ollut suurimmalla osalla ainakin tosi mukavaa. Osa on ollut välillä vähän hukassa, mutta kaverit on silti löydetty, kun ryhmissä liikutaan. Ja paljon tullut positiivista palautetta oppilailta. On tykännyt, kun on ollut paljon erityylisiä pisteitä. Ja kun saa koko päivän olla tässä retkessä mukana, ei tarvitse istua pulpetissa ja tehdä matikan tehtäviä. Näin. Ja sitten jatketaan. Se sieltä Hakalan talosta. Olin itse mukana päivässä ja siellä oli kyllä paljon iloisia ilmeitä ja ääntä. Liikkumisen riemu. Tässä tosiaan 3 vuoden aikana niin ollaan järjestelty tuommoinen 12 koulutustapahtumaa ja sitten 70 laskeskelin tuossa, että suurin piirtein on mahtunut näitä erilaisia tapahtumapäiviä sinne joukkoon. Ja
vajaa 7000 liikkuvaa lasta ja nuorta ollaan saatu sitten mukaan. Ja sitten Jukka. Joo, noissa tapahtumapäivissä joissakin meillä oli sitten mukana tämä vertaisoppiminen. Se itse asiassa nousi jo siellä aikaisemmin kuin tänä niin kuin viimeisenä toimintavuonna, mutta aikaisemminkin jo sitä kokeiltiin, mutta huomattiin, että siinä on jotain semmoista, josta voisi hyötyä kaikki. Ja me vähän sitä ruvettiin sitten tuuppaamaan viimeisenä toimintavuonna sitten niin kuin yhtenä teemana, mitä muutkin voisi hyödyttää sitten mukana. Ja yksinkertaisuudessahan se on sitä, klikkaappa seuraava dia, mitä on sinne piilotettu, niin sitä, että me otetaan oppilaista hyöty irti. Päästään yhdessä tekemään ja kokemaan asioita. Ja tässä nyt on pari esimerkkiä näiden hankkeiden tiimoilta nousseista asioista. Tuo ensimmäinen liittyy tuohon Liperin ja Ylämyllyn kouluun, jossa Anita ja Anni, opettajat, oli mukana koulutuksessa. Itse asiassa ihan ensimmäisellä kerralla jo mukana. Ja ne pongasi sieltä ideaa, että hei, että mehän pyöräytetään tämä vertaisoppimisen kulttuuri koko kouluun. Koska heillä oli esimerkiksi ATK, eli digituutoreita siellä mukana, niin miksei voisi olla myös liikuntatuutoreita. Ja ne rupesi sitä mielessään pähkäilemään ja kehittelemään meidän valterilaisten kanssa. Ja kuinka ollakaan se tänäkin päivänä siellä pyörii ja voi hyvin tämä toiminta. Ja yksinkertaisuudessaan se on sitä, että alakoulussa 4-5-6-luokkalaisista vapaaehtoisista koulutettiin tämmöisiä liikuntatuutoreita, jotka oli sitten pienempien oppilaiden ja pienryhmässä opiskelevien oppilaiden liikunnan tukena. Opettajat sai sieltä valita aina sen mukaan, jos lähdettiin vaikka luistelemaan, niin tarvittiin vaikka 4 tuutoria solmimaan luistimia ja olemaan mukana siellä ihan siellä liikuntatunnin toteutuksessa ja jopa suunnittelussa. Mitäs nämä tuutorit toivo hirmu paljon sitä, että ne pääsisi itse myös suunnittelemaan niitä tunteja. Ja opettajat, jotka tarvitsee, niin ne pystyy viikkokalenterista varaamaan sitten oppilaita, että mihin tunnille mitäkin tarvitaan. Ja tuutorit on saaneet koulutuksen. Heitä ei ole pistetty ihan kylmiltään tekemään töitä, vaan on 2-päiväinen koulutus järjestetty, että ensin vähän tämmöinen teoriapainotteinen asia. Ja sitten ihan käytännössä mallinnettiin yhdessä heidän kanssaan, että mitä on esimerkiksi liikuntalajin soveltaminen ja miten ohjata oppilasta, joka pelkää, tai miten käytiin myös niitä omia tuntemuksia läpi, että onko joku liikuntalaji, joka pelottaa tai missä mä en ole hyvä, miltä se tuntuu. Miten sitä pystyisi tätä tunnetta sitten hyödyntämään tai voittamaan sen tunteen sitten kaverin avustuksella. Itse pääsi olemaan mukana näissä päivissä ja ne oli mullekin semmoisia silmiä avaavia ja hyvinkin mielenkiintoisia nähdä ihan sitä käytännön toimintaa, että miten se toimii. Ja palaute esimerkiksi opettajilta on se, että hei, näistä on iso apu näistä oppilaista. Ja nyt me on ikään kuin 2 kertaa jo koulutettu näitä, koska 6-luokkalaiset lähti jo yläkouluun ja ei ole enää tässä toiminnassa mukana, niin sinne tuli 6 ja 4, jotka sitten koulutettiin jo valmiiden tuutoreiden kanssa toimimaan edelleen tässä liikuntatuutorin tehtävässä. Ja ensi syksylle on varaus myös olemassa, että käydään tämmöinen pieni koulutussessio heidän kanssaan sitten läpi. Tuosta linkistä, kun saatte tämän materiaalin, pääsette myös katsomaan tämän jutun. Siellä on myös mielenkiintoista tarinaa oppilaiden kertomaan, että miltä se tuntuu olla tuuttorina. Ja semmoisia rakenteellisia asioita ne myös siellä koulun sisällä joutuu sitten pohtimaan, kun tietenkin kun oppilas lähtee 8 tunniksi vaikka sieltä oman luokan opetuksesta pois, niin miten nämä asiat sitten käydään läpi, niin lupa on lähteä, mutta ne tekee sitten kotitehtäviä vähän enemmän siihen aiheeseen liittyen esimerkiksi historiasta tai jostain oppiaineesta, mistä joutuvat olemaan poissa. Eli siinä on vähän tämmöistä motivaatiopirskautustakin mukana. Ja samaten kun noita tuutoreita vapaaehtoisesti valittiin, niin nämä Anita ja Anni oli kaukaa viisaita, että sinne otettiin myös niitä oppilaita, jotka ei välttämättä siellä koulutyössä muuten loista, jolla on ehkä sen motivaation tai keskittymisen kanssa ongelmia, niin heille annettiin myös mahdollisuus olla tuutoreina. Ja
he ovat saaneet juuri nämä oppilaat todella paljon sitä positiivista palautetta siitä, että miten he ovat siellä sitten toimineet ja olleet ikään kuin isoveljinä, isosiskona näille pienemmille oppilaille. Haluatko Henni kertoa tuosta blogista sitten vielä? Joo. Tässä on hieno kuva meidän hupparista, mitä me pystyttiin tarjoamaan sitten noille meidän tuutoreille. Kyllä, se oli aika moista. Jotenkin itse ei olisi ehkä ymmärtänyt, kuinka tärkeä voi olla se huppari sen vertaisohjaajan päällä sitten, kun koulutuksen oli käynyt, niin sai sitten tuollaisen turkoosin hupparin merkiksi siitä. Itse olin mukana viime syksynä tuolla Viralan koulussa Janakkalassa, josta tämä blogikirjoituskin sitten kertoo. Voitte käydä senkin lukemassa tarkemmin, jos kiinnostaa. Siellä on kyseessä tämmöinen pieni kyläkoulu, jossa oli tehty sitten semmoinen päätös, että kaikki koulun 4-6-luokkalaiset kävivät tämän vertaisoppimiskoulutuksen, ja huolimatta siitä, että oliko näissä oppilaissa tukea tarvitsevia oppilaita tai ei, eli kaikki kävi sen koulutuksen, ja hienosti olivat kyllä jokainen mukana siinä koulutuspäivässä, mikä käytiin siellä pitämässä. Tässä oli pohjalla semmoinen ehkä sillä tavalla edistävä asia, että heidän syksyn teemana tämmöisenä isona kokonaisuutena oli ollut siellä koulussa sydämellisyys, ja he oli paljon käsitelleet jo sellaisia asioita, miten joku asia toisesta tuntuu, jos se minusta tuntuu tältä, niin kuinka se joku toinen voi ottaa se asia esimerkiksi. Ja tämä oli selvästi semmoista plussaa, mitä he oli juuri siellä koulussa vähän niin kuin opiskelleet. Ja kun tällainenkin kuuluu siihen vertaisohjaajan teoriaosuuteen siinä koulutuksessa, niin se oli heille jo sillä lailla entuudesta tuttu, että he lähtivät aika hienosti mukaan siihen teoriaosuudenkin yhteiseen keskusteluun. Ja siellä samalla tavalla me käytiin saman päivän aikana sitten ensin vähän niin kuin luentotyyppisesti näitä asioita, mitkä ominaisuudet on tärkeitä vertaisohjaajalle ja miten kannustetaan kaveria ja ohjataan kaveria. Ja sitten käytiin käytännössä 2 tuntia liikuntaa niin, että he saivat sitten paljon harjoitusta näistä asioista, mitä oltiin just opiskeltu. Sieltä ehkä niin kuin paras palaute, mikä tuli lapsilta, oli se, että nyt minä voin opettaa, miten tehdään jotain asioita, eikä tarvitse vain sanoa, että teen näin. Että sieltä oli jäänyt kyllä paljon hyödyllisiä asioita lapsille mieleen. Joo. Varmaankin voidaan siirtyä sitten tähän. Joo, tähän kerättiin lyhykäisyydessään tätä jostain vertaisohjaus tai peer tutoring tai millä nimellä nyt kuljetaankin, niin jos se ei ole tuttu, niin muutama ytimekäs lause siihen liittyen. Eli mitä se nyt sitten on, niin sehän on sitä yhdessä oppimista ikätovereiden kanssa tai sitten isompien oppilaiden kanssa tai miksei myös pienempien oppilaiden kanssa. Eli se on sitä, kun 2 oppilasta työskentelee yhdessä. Se on sitä myös, että jompikumpi oppilaista ohjaa sitä kaveria uuden taidon opettelussa, tai jos se on vähän pelottavaa jonkun uuden asian tekeminen, niin ollaan siinä myös tämmöisenä tunnetukena. Tämä soveltuu kaikkien oppilaiden kanssa käytettäväksi. Ei tarvitse olla niitä erityisen tuen oppilaita siinä mukana, vaan ihan niin kuin kaikessa työskentelyssä. Ja soveltuu myös muualle kuin liikunnan opetukseen, koska yhteistoiminnallisesta oppimisestahan loppujen lopuksi on kyse. Ja tämä on yksi malli siihen. Jos halutaan tyypitellä näitä vertaisohjaustyyppejä, niin tässä on yksi malli niistä. Eli ohjaus voi tapahtua eri ikäluokkien välillä, niin kuin esimerkiksi siellä Ylämyllyllä tapahtui. Eli siellä oli isommat oppilaat ohjaamassa pienempiä ja nuorempia. Mutta se voi tapahtua myös samanikäisten ohjauksena. Eli vaikka sillä ryhmän sisällä jaetaan parit ja toinen pari toimii ohjaajana. Ja silloinhan se on yleensä tätä tämmöistä luokan jakamista, vaikka parityöskentelyyn, ja mennään sitten sen mukaan. Vertaisohjaus voi tapahtua myös luokka-asteiden välillä, esimerkiksi kummiluokkatoimintana. Tätä me kokeiltiin myös muutaman koulun kanssa, ja siinä me huomattiin,
tehtiin, että kaikkien kanssa ei ehditty sitä ikään kuin vertaisohjauskoulutusta käydä läpi, niin se ei ihan toiminutkaan niin jouhevasti kuin aikaisemmin, koska kyllä tuo koulutus antaa semmoisen pohjan siihen, että pääsee käsittelemään ehkä niitä, just niitä tunteita ja saa sitä kokemusta niiden asioiden mallintamisesta. Ja niin kuin Henni just sanoi se hyvä esimerkki siitä oppilaalta, että nyt minä tiedän, mitä minä ohjaan, että mä vaan sano, että miten asioita pitää tehdä. Se loi sitä varmuutta. Jossain koulussa käytettiin myös sitten välkkäreitä vertaisohjaajina ja siinä huomattiin, varsinkin jos yläkoulussa oltiin, niin jos olet 7-luokkalainen välkkäri, niin pikkusen jännittää niiden isompien 9-luokkalaisten ohjaaminen. Ja sekin on sitten teema, mikä on varmaan ihan hyvä niissä koulutuksissa ottaa sitten huomioon, että jos tulee tämmöistä vastaan, että joutuu vähän niin kuin nuorempana tai alempiluokkalaisena ohjaamaan isompia oppilaita. Vaihdapas diaa seuraavaksi. No vertaisoppimisen vaiheet, eli tämä on nyt ihan suoraan sitten siitä, pääsette vähän, saatte tällaisen sneak peekin, mitä se koulutus niille lapsille oikeastaan onkaan. Eli tämä kuvasarja kertoo sen 5 eri vaihetta, kuinka sitä kaveria sitten tämän vertaisoppimismallin mukaan ohjataan. Eli ensimmäisenä kerrotaan, että mitä aiotaan tehdä. Sen jälkeen siinä toinen kuva kertoo, että kerrotaan, miten se asia tehdään. Ja sitten kolmannessa näytetään mallia. Ja nelosessa autetaan sen tehtävän tekemisessä, ja tässä sitten tulee ehkä vielä se tärkein vaihe, se viimeinen vaihe, jossa toki voidaan ehkä korjata jotain virhettäkin, mutta ennen kaikkea me ollaan korostettu sitä, että kannustetaan kaveria ja yritetään löytää ne hyvät puolet siitä suorituksesta, mikä meni nappiin ja mistä voisi löytää sen positiivisen asian. Tuosta kannustamisesta tuli mieleen, kun just siellä Ylämyllyllä käytiin se koulutus ja sitten niin saman tien oppilaat pääsi sitten työskentelemään pienempien oppilaiden kanssa. Sitten me käytiin sitä pientä reflektointipalaveria ja sitten sen tilanteen jälkeen siellä yksi tyttöistä kysyikin, että hei, että Jukka, että kannustinko minä liikaa, kun musta tuntuu, että minä kannustin koko ajan. Sitten mä sanoin, että sitä ei varmaan liikaa pysty tekemään, että ihan hyvää, vaan jos susta tuntuu, että kannustusta on tullut, niin kyllä se ei kulu, sitä pitää käyttää. Joo, hei, onhan tätä tutkittukin, tätä vertaisohjausta, että minkälaisia hyötyjä sillä saadaan aikaiseksi. Ja itse asiassa tuo on kiva, toi tutkimusperustaiset opetusmenetelmät, mitä TUVET-hankkeessa pyöriteltiin, niin siellä oli tässä yksi opas, joka liittyy juuri ikätovereiden tukeen perustuviin opetusmenetelmiin. Kannattaa käydä katsomassa tuo linkki, mikä on tuolla alla, niin se voi käydä sieltä lataamassa. Niin nämä tutkimustulokset on suoraan tuolta sitten poimittuja. Eli vertaisohjauksella on mahdollista tehostaa opetusta luokissa, jossa on paljon eri tahdissa oppivia oppilaita. Ja sen avulla voi eriyttää opetusta, kohdentaa opetus tehokkaammin oppilaiden taitotasoa. Ja näinhän se on joka luokassa. Kyllä on sitä taitotasoa ja eri tahtista etenemistä. Tämähän niin kuin toimii siihen luokkaan kuin luokkaan. Mutta sitten on hyvä huomioida myös se, että oppilas työskentelee ihan eri tavalla, kun se työskentelee vertaistuutorin kanssa. Oppilaat käyttää aktiiviseen oppimiseen enemmän aikaa, saavat oppitunnin aikana useampia mahdollisuuksia osallistumiseen, vastaamiseen ja säännölliseen korjaavaan ja vahvistavaan palautteeseen kuin perinteisemmän opettajajohtoisen opetuksen aikana. Ja tämähän on ihan yksinkertaisesti. Enempi siellä on niitä oppilaita kuin aikuisia yleensä siellä ryhmässä. Jos vaan odotetaan, että se palaute tulee aina sen aikuisen kautta, niin siinä voi käydä niin, että kaikki ei sitä palautetta saa. Mutta kun pistetään vertaisoppiminen käyntiin, yhteistoiminnan oppiminen käyntiin, niin silloin sitä palautemahdollisuuttakin on ihan vaikka kuinka paljon siinä ryhmässä tarjolla. Se pitää vaan rakentaa siihen ikään kuin siihen oppitunnin sisältöön mukaan ja rakenteeseen mukaan. Tsekkaapa seuraava dia. Ja sitten kun vielä katsotaan tarkemmin, mitä muuta myönteistä me saadaan tällä vertaisoppimisella aikaa, niin on osoitettu myönteisiin tuloksiin erilaisten akateemisten ja sosiaalisten taitojen oppimisessa. Ja se on tehokasta riippumatta oppilaan iästä, luokka-asteesta, taitotasosta, opetuksen kontekstista tai mahdollisen vamman laadusta tai intervention toteuttamisen tiiviydestä. Soveltuu siis kaikille aika moneen tilanteeseen.
Ja ennen kaikkea tuosta interventiosta hyötyy eniten oppilaat, joiden tuen tarve on suurin. Ja erityisesti oppilaat, joilla oli käyttäytymisiä ja tunne-elämähaasteita. Päästään harjoittelemaan juuri niitä tilanteita, missä ne haasteet on. Eli sitä vuorovaikutusta, sosiaalisia tilanteita. Tulee harjoitusta paljon. Se pitää vaan hyödyntää. Ja sitten tämä on aika mielenkiintoinen. Niin tuutorit kuin tuutoroitavatkin hyötyivät interventiosta, vaikka tuutoreille hyöty oli sitä suurempi, mitä heikommin he itse suoriutuvat koulussa. Tässä oli tämä Anni tuolla Ylämyllyllä kaukaa viisaita. Ne otti siihen mukaan tuutoreiksi niitäkin oppilaita, jotka ei ihan välttämättä loista muuten sillä koulutyössä. Mutta ne hyötyi tästä. Ne sai sitä positiivista palautetta sitä omasta toiminnasta. Yleensä olivat liikunnallisia ja pärjäsivät siinä liikunnassa, mutta sitten tuli se ohjauksellinen elementti siihen mukaan. Tuosta oppaasta on muutama sana jo sanottu, eli se on oikeasti olemassa ja se on tämmöisessä painetussa muodossa ja löytyy myös sähköisessä muodossa PDF:nä. Ja tämä on sitten toiveessa meidän laittaa sinne nettisivuille, missä me tätä vertaisohjauksen ilosanomaa halutaan sitten tuoda vielä vähän enemmän julkia. Eikös tämä, Henni, ole myös siellä meidän nettisivulla tälläkin hetkellä sinne väliaikaisessa? Siellä Ideapankissa. Ideapankissa. Nyt täytyy Jukka sanoa, että tuo on muuten hirveän hyvä kysymys. Joo, huomaat munkin ilmeisesti, että onkohan se siellä. Vai pidetäänkö vielä piilossa, että tämän saa vasta sitä verkkosivuston tekemistä, niin joo, kyllä. Mutta on tosiaan sellaisessa fyysisessä muodossa ja sitten verkkomuodossa. Eli jos joku kiinnostuu nyt tästä vertaisoppimisesta ja haluaisikin omille oppilailleen, niin myöskin tässä korona-aikana on mahdollista sitten miettiä erilaisia etätoteutuksia tai sitten ihan tietenkin semmoista konkreettista fyysistä toteutusta tälle koulutukselle, jos siihen pystyy. Kyllä. Mutta tallessa se on ja ainakin siihen koulutukseen liittyen, niin oppaan saa sitten käyttöönsä. Jep. Ja sitten laajemmin, kun me puhutaan tästä vertaisohjauksesta tai yleensäkin näistä koulupäivän liikunnallistamisesta tai siitä, että miten me sitä koulun toimintakulttuuria kehitetään, että kaikki oppilaat pääsisivät yhdessä toimimaan, niin kysehän on siitä osallisuuden mahdollisuuksista. Meillä pitää olla niitä tiloja, mihin me päästään yhdessä tekemään asioita. Monesti näissä toimintapäivissä tuli ilmi se, että jos siellä koulun tiloissa on vaikka se vaativan erityisen tuen ryhmä, niin toiminta on ollut monesti aika eriytynyttä. Ei ole yhdessä tehty juttuja. Saattaa olla tuonne ensimmäiset kokemukset nämä toimintapäivät, että kaikki oppilaat oltiin tekemässä asioita ja mietittiin se toiminta sitä kautta, että kaikki pääsee osallistumaan. Ja silloin kun nämä yhteiset tilat ja toiminta tukee toisiaan, niin sitten me päästään tuohon osallisuuden tunteeseen käsiksi. Että hei, että tämä oli mukavaa tämä koulupäivä ja mä kuulun tähän ryhmään ja tähän kouluun. Ja tuollahan se piilee se tämmöisen inklusiivisen ajatuksen ydin siihen yhteisöön kuulumisesta. Ja sitähän me pystytään myös näillä liikunnan niin kuin avulla tuomaan näitä tunteita. Eli rakennetaan sitä sosiaalista osallisuutta, tehdään asioita yhdessä. Sitten seuraava dia. Yes. Ja jos yksilön kannalta pyöritellään, niin minusta nämä Frank Martelan ajatukset sopii tähän myös aika hyvin, että meillä kaikilla on nämä kolme perustarvetta, joita pitäisi koulupäivän aikana ruokkia. Että oppilas, kun se tulee kotiin koulusta ja potkii niitä kenkiä jalostaan tuulikaapissa, niin se voisi sanoa, että mä onnistuin tänään ja sain vaikuttaa asioihin, mitä siellä koulussa tehtiin. Ja sitten musta tuntuu, että minusta pidetään, opettaja tykkää minusta. Ja plussana tuo, että sain tehdä hyvää toisille. Niin mä sanoisin, että silloin on koulutyössä onnistuttu, jos oppilas pystyy tämän asian näin kertomaan. Ja varsinkin tuo plussa-asia tämän vertaisohjauksen tiimoilta, niin kun saa kaverin kanssa tehdä ja pystyy auttamaan häntä jossain, niin kyllä se niin kuin nostaa sitä
omakin pätevyyden tunnetta ja itsetuntoa. No sitten ehkä sellaisia yleisiä kokemuksia ja hyviä käytänteitä, mitä hanke toi tullessaan. Just niin kuin Jukka tuossa äsken mainitsi, niin huomattiin, että voi olla niitä kouluja, missä ne tuen tarpeessa olevien oppilaiden ryhmät onkin ihan fyysisestikin niin aika erillään siitä niistä yleisopetuksen ryhmistä. Ja itse olin mukana esimerkiksi yhdessä tapahtumapäivässä, joka oli tämmöinen monen sadan, melkein tuhannen oppilaan yhtenäiskoulu, jossa ihan konkreettisesti lapset, jotka olivat näitä tuen tarpeessa olevia, kävivät koulua niin, että heidän ulko-ovensakin oli jo niin siellä syrjässä, että he ei niin kuin juurikaan ollut tekemisissä niiden muiden oppilaiden kanssa siellä koululla. Ja sitten siellä oli vähän semmoinen ennakkoajatus, että no mitenköhän tässä käy, jos me nyt lähdetään tapahtumapäivää suunnittelemaan niin, että kaikki lapset onkin siellä yhdessä ja miten muut suhtautuu. Mutta tämä kaikki ennakkoajatus ehkä oli enemmänkin aikuisten mielessä. Et sitten päivä osoitti, että kun lapset pääsivät toimimaan sinne liikuntasaliin, sinne rakennettiin sellainen parkour-rata, missä oli useampia eri mahdollisuuksia suorittaa niitä tehtäviä, niin loppuviimein oltiinkin tilanteessa, missä ihan luonnostaan nämä yleisopetuksen lapset lähtivät auttamaan niitä lapsia, jotka tarvitsivat tukea siinä liikkumisessa. Eikä niitä varsinaisesti sillä tavalla ohjattu siihen, mutta että kun he huomasivat tilanteita, jossa joku tarvii apua, niin siellä tulikin tämmöisiä luonnollisia kohtaamisia. Ennakkoluulot oli siis ehkä enemmänkin meidän aikuisten päässä kuin sitten ollenkaan niin kuin lasten ajatuksissa. No sitten noista koulutuspäivistä äsken tuossa sanoinkin, että ne on tarjonnut sen mahdollisuuden siihen, että on ollut aikaa vaihtaa niitä ajatuksia ja siellä ehkä myöskin on tullut se semmoinen meidän valtarilaisten ajatus siitä, että kuinka tärkeää on se semmoinen yhteinen suunnittelu ja yhdessä asioiden keskustelu ja niin kuin mahdollisuus sille, että sille luodaan myös se aika siellä oman kiireisen arjen keskellä. Parhaat ideat syntyy ainakin itsellä, kun kävelen tuonne meidän liikunnanopettajan huoneeseen ja vaikka juteltaisiin jotain ihan muuta, niin siinä melkein joka kerta syntyy joku uusi idea. Tietenkin sitten lasten se, että on nähnyt, että he on päässyt osallistumaan ja on tullut niitä onnistumisen kokemuksia ja sitä liikunnan riemaa, se on ollut hienoa nähdä. Mutta sitten myöskin se aikuisten tai ne aikuisten tekemät huomiot niistä lapsista, joita he on ehkä ajatelleet, että eivät jotenkin innostu niin liikkumisesta. Mutta sitten kun on innostunutkin ja ehkä onnistunut jossain asiassa, niin tämä on ihan oikea repliikki erään aikuisen suusta, että vau, en olisi ikinä uskonut, että tämä onnistuu. Lapsi teki kuperkeikan siinä hetkessä. Niin jotenkin myös se, että on ollut hienoa tässä hankkeessa päästä tarjoamaan aikuisille, niin myöskin niitä onnistumisen kokemuksia, koska ne on ne, jotka sitten ruokkii kyllä innostusta eteenpäin. Me ollaan koottu näitä ideoita, joita ollaan siis yhdessä niiden lähikoulujen kanssa päästy keräämään ja jalostamaan ja suunnittelemaan niin tuonne yhteiseen ideapankkiin, joka löytyy siis Valterin verkkosivujen kautta ihan siitä pääsivulta tai sitten tuolta liikkuvakoulu.fi kautta ideat. Ja se on ihan jokaisen saatavilla. Sieltä voi käydä katsomassa niitä konkreettisia liikkavinkkejä, jos kaipaa ideoita. Ja se on tällä hetkellä semmoinen vähän kankeen näköinen versio, mutta toivotaan, että ollaan saamassa ihan omat verkkosivut, johon sitten saadaan vähän paremmin esille nämä kaikki meidän kokemat tärkeät asiat. Sitten myöskin lisäksi tuolla Valterin YouTube-kanavalla on meidän hankkeen ilonyljesteiden soittolista, ja sieltä löytyy videoklippeinä sitten myöskin erilaisia esimerkiksi soveltamisen vinkkejä, miten jotain koripallon heittämistä voi soveltaa tai pingiksen pelaamista ja niin edelleen. Joo, tässä nyt tämmöinen
lyhyt ja toivottavasti ytimekäs esitys tästä, että mitä me on tuossa Ilo yli esteiden hankkeessa tehty ja mitä se vertaisohjaus pitää sisällään. Ja tuossa olisi teille tuommoinen kysymys. Ja nyt saa ihan vapaasti käyttää tuota chattia. Testatkaa, että miten se toimii. Mieti hetki itseksesi ja kirjoita sinne jotain. Ja jos olet rohkea, niin voi mun mielestä ihan aukaista varmaan mikrofoniakin ja jopa kameraa ja kertoo, että minkälaisia ajatuksia heräsi. Ja näin lämmittelyksi, niin me voitaisiin Hennin kanssa tästä. Mä voisin Henniltä kysyä, että mitkä oli semmoisia päällimmäisiä juttuja sulle, mitä tässä niin kun 3 vuoden aikana niin heräs ja jäi elämään? Ihan varmasti jäi elämään tuo vertaisoppiminen, joka oli itselle uusi asia noin niin kuin liikunnan osalta ottaa ehkä mukaan, mutta muun muassa tänään olen käynyt ohjauskäynnillä tuossa aamupäivällä, jossa huomasin tilanteen, jossa siitä vertaisoppimisesta olisi varmasti hyötyä ja siitä puhuttiinkin sitten siellä koululla. Mitäs vielä? Vaikea ehkä yrittää kaivaa, että mitä just tästä 3 vuodesta on jäänyt niin kuin sen suhteen, että olisin jotenkin, no ehkä on enemmän sitä mieltä vielä, että liikkuminen on kyllä semmoinen, mikä on kaikkien meidän oikeus. Ja ehkä meidän aikuiset vähän liikaa pohditaan ja mietitään sitä, että mutta kun toi lapsi näyttää siltä, että ei se tykkää siitä liikunnasta, niin usein sieltä kuitenkin löytyy joku, mistä lapset on vähän innostuneet. Mitäs no, sulle, Jukka? No kyllä mullakin jäi tuo vertaisohjaus tuohon niin kuin päällimmäisenä semmoisena konkreettisena asiana, mitä pitää kyllä edistää kovasti, koska me tiedetään, että siellä varsinkin siellä liikuntatunneilla niin tahtoo ne kädet ja jalat niin kuin aikuisilta loppua kesken, niin otetaan siitä se hyöty siitä kaverista, siitä ryhmästä irti. Tai sitten jos pystytään siihen koulun rakenteeseen tuomaan niitä malleja, että meillä on semmoinen vertaisohjaajapankki, mistä mä voin varata aina tarvittaessa oppilaat, jotka on motivoituneita ja innostuneita, niin kyllähän se niin kuin koko sitä koulun toimintakulttuuria vie eteenpäin. Ja sehän niin kuin kantaa myös sitä, että ne tulee ne isommat oppilaat tutuksi vaikka pienempien kanssa ja pystytään myös välitunnilla tuomaan semmoista uutta hyvää mukavaa siihen kouluarkeen. Mutta toisaalta kyllä siinä sitten muakin vähän niin kuin tuli niitä kysymysmerkkejä, että tarvitaanko aina se hanke tai tämmöinen toimintapäivä, jolla me pystytään niin kuin tuomaan niitä asioita, mitä me oikeasti jo tässä vuosikymmeniä toitotettu ja puhuttu siitä eriyttämisen ja soveltamisen tärkeydestä. Niin sitä helposti kyllä varmaan tuolla arjessa sokeutuu siihen toimintatapaan ja hypätään siihen rakenteisiin, mitkä meillä on olemassa. Et niitä pitäisi vähän kyseenalaistaa. Ja tänä päivänä juuri tämä osallisuuden teema, yhdenvertaisuuden teema, se koskee koulua kovasti ja siinä on se uudistuspaine meillä olemassa. Et meillä pitää näitä osallisuuden paikkoja aktiivisesti etsiä ja vähentää niitä syrjäytymisen paikkoja. Ja tuo liikuntatunti, niin sehän on aina haasteellinen ja monesti niitä oppilaita on integroitu pienryhmän oppilaita sinne liikuntatunneille, mutta sinne ei ole tullut niin kuin mitään ehkä resurssia lisäksi tai sitten ei ole tullut sitä osaamisresurssia myöskään, eli ei osata soveltaa eikä nähdä niitä mahdollisuuksia, mitä voitaisiin tehdä, niin ehkä tämä vertaisohjaus auttaisi myös sitä. Ja ehkä sitten vielä semmoinen, mitä en tuossa nyt äsken hoksannut sanoa, niin oli myös se, että kun me lähdettiin vaikka suunnittelemaan näitä toimintapäiviä, niin ne kaikki ideat lähti kuitenkin sieltä omalta lähikoululta. Siellä on ihan valtava määrä niitä ideoita ja osaamista, kun niitä vaan niin kuin lähdetään kaivamaan ja se, millä niitä ehkä on saatu kaivettua ihan heidän niin kuin omista ympyröistäkin on ollut just se, että on ollut se aika keskenään lähteä niitä pohtimaan ja suunnittelemaan ja miettimään, eikä niin, että yksin tarvitsee aina jotenkin omien ajatustensa kanssa. Että vaikka ollaan oltu täältä Valterista suunnittelun tukena, niin loppupeleissä ehkä ollaan kuitenkin aika vähän semmoista valmista tarjottu kellekään vaan sieltä omasta takaa. Niin, kyllä se ehkä se valmius, mikä meiltä tuli, me tultiin jotain niin kuin semmoisia spesiaalilajeja, jotain potsaa, joka on niin kuin semmoisia vammaisurheilulajeja, mutta mitä pystyy kaikki, se on semmoista käänteistä inkluusiota käytännössä, että näitä pystyy kaikki hyödyntämään. Itse asiassa yhdessä koulussa, niin kun me tuotiin ne potsapallot, niin siellä yksi opettaja katsoi, hitsi, nythän tietää mitä varten nuo. Niillä oli ihan uutukaisia
pallopusseja siellä, mutta ei tiennyt, mitä niillä piti tehdä. Niin tota, saatiin sekin hyöty irti ja siihen toimintakulttuuriin mukaan. Ja se on peli, joka vie kyllä mennessä ja kaikki nauttii siitä. Joo, se on totta. Nyt mä lopetan tämän jakamisen, koska jos siellä joku haluaa jotain sanoa tai laittaa vaikka video päälle, niin olisi minunkin kiva nähdä, mitä täällä tapahtuu. Joo, täällä Kirsi on laittanut tuonne näköjään tuon linkin suoraan sinne ideapankkiin. Kiitos Kirsi. Ja sitten mä katson, että täällä on ainakin tämmöinen kommentti chatissa. Vertaisoppiminen monipuolistaa koulutyötä ja voi olla suurikin osa päivästä. Opetin itse Saksassa Montessori-koulussa. Siellä vertaisoppiminen on päivittäinen keino opetuksessa, kun opetusryhmätkin ovat yli luokkarajojen ja erityistä tukea tarvitsevia oppilaita oli paljon. Hienoa, että sitä käytetään myös meillä enenevissä määrin. Loistava havainto. Ja tuo itse asiassa, niin kun verrataan, tai puhutaan suoraan meidän opetussuunnitelmasta, meidän normiasiakirjasta, niin kyllä siellä se vertaisoppiminen mainitaan aika lailla niin kuin opetuksen toteuttamisessa ja myös ihan arviointiin saakka. Eli kyllä meidän pitää niin kuin sieltä ottaa se hyöty irti. Loistava esimerkki tuosta Montessori-koulun toimintakulttuurista, että siellä paljon sitä käytetään. Mä voisin kysästä hei täältä semmoisen kysymyksen, kun teillä on nyt osaamista ja kokemusta ja voi olla, että jotkut asiat on jo teille, Henni ja Jukka, niin kuin aika itsestäänselvyyksiä, niin tuliko tietyllä tavalla tässä matkan varrella semmoisia, niin kuin vähän paluu perusasioiden ääreen, että ai että kuvat vaikka toiminnan tukena tai se, että me eriytetään toimintaa, me käytetään erilaisia välineitä. Et hetkinen, ne ei olekaan ihan niin kuin oikeasti itsestäänselvyyksiä kaikille opettajille. Ja ei ole kyse varmastikaan siitä, että etteikö haluttaisi tehdä, vaan yksinkertaisesti ei välttämättä ole vielä sitä tietoa tai osaamista. Niin olisiko tämän osalta nyt semmoinen niin kuin reppu selkää ja kaikki mukaan, niin mitä te pakkaatte opettajien tueksi, että millä tietyllä tavalla pääsis eteenpäin, mistä ainakin pitäisi pitää kiinni, että kaikki pääsee mukaan, mitä sinne rippuun saisi laittaa? No mulla on ehkä nyt päällimmäisenä mielessä tämän päivän ohjauskäynti, joka kyllä vastaa vahvasti aika monia ohjauskäyntejä. Ehkä myöskin tuli näissä tapahtumapäivissä usein esille, että painiskellaan vaikkapa nyt pallopelejen onnistumisen suhteen, niin ihan semmoiset perusperiaatteet siihen soveltamiseen, että pienennä tai suurenna kenttää tai lisää tai vähennä palloja pelissä ja sitten ennen kaikkea ehkä se, mihin törmää niin kuin lähestulkoon joka kerta, kun tällaisen asian äärellä on, että valitse hitaampi pallo, älä ota kovaa koripalloa, joka on lähtökohtaisesti aika monelle muullekin kuin ehkä sitä tukea tarvitsevalle oppilaalle haastava käsitellä, vaan tämmöiset niin kuin perussoveltamisen asiat on niitä, joista kyllä sitten monessa paikkaa keskusteltiin. Kyllä, ja se on itse asiassa, joskus on sitä käytetty ja sanonut opettajille, että ei jos et itse tiedä, niin kysy oppilailta. Miten me vähennetään sählypelissä vaikka sitä vauhtia? Tai että miten me vähennetään sitä, että ei juosta niin kuin kaverin läheltä tai niin kuin kontakteja? Sieltähän tulee ihan loistavia ehdotuksia. Sitten ruvetaan kokeilemaan, testataan niitä. Jos ei toimi, niin testataan uudestaan. Eli kyllä tuo soveltaminen, sehän on sitä semmoisia kokeiluja, mitä rohkeasti voi tehdä. Ja monella meillä on varmaan joku urheilutausta, joka liikunnan kanssa toimii, niin sieltähän niitä viitepelejä, nehän on sovelluksia käytännössä lajista kuin lajista, niin niitä vaan kokeilemaan. Ja toinen sitten, mitä mä toisin tuohon, niin aina olisi se, niin kuin se osallisuuden näkökulma, että hei, miten me tämä homma tehdään niin, että kaikki pääsee osallistumaan. Ja se on niitä yhteisten asioiden etsimistä. Pelaaminen on mukavaa, kun siinä ollaan kaikki messissä. Ja jos ollaan vaikka pyörätuolissa tulossa sinne tunnille, niin se ei saa olla este, vaan se ruvetaan miettimään se tilanne niin, että päästään osallistumaan. Ja mitä on se osallistuminen? Niin. Että ehkä se vielä, että kaikki ei osallistu siihen peliin samalla tavalla, vaan että jokainen kokee sen osallistumisen eri tavalla. Ja sitten tänäänkin tällä kyseisellä juuri puhutulla käynnillä, niin lapsen kanssa on paljon puhuttu siitä, että ne erilaiset peliroolit on ihan yhtä tärkeitä ja jokainen löytää se oman paikkansa sieltä, mutta tärkeintä on se kokemus siitä, että mä oon ollut mukana siinä, vaikka en olisi päässyt kertaakaan kokeilemaan potkasta palloa maaliin tai heittää koriin, niin jos on päässyt osallistumaan siihen muulla tavoin, niin se on ihan yhtä tärkeää. Kyllä. Ja niistä pitää vaan puhua ja
kysellä ja olla aktiivinen ja vähän haastaa sitä omaakin. Ja sitten niin mitä Kirsi sanoi, että missä mennään, niin kyllä mä niin näen, että tämä on jatkuvaa puhetta meillä. Kun opettajia tulee uusia, osa lähtee eläkkeelle, oppilaat vaihtuu, niin jatkuvasti me tullaan vähän samojen teemojen kanssa sille äärelle. Ja tietenkin kyllähän tämä toimintakulttuurikin kehittyy vähän kerrassaan, mutta kyllä nämä on tämmöisiä, niin kuin, just tämä soveltamisen dilemma, niin kyllä se tuntuu, että se tulee koko ajan niin kuin vastaan. Ihanaa, kiitos. Kiitos näistä vinkkeistä ja vastauksista. Sitten tuli vielä Hennin esimerkiksi mieleen se, että kaivattiin rauhoittumisen ja rentoutumisen jotenkin taitoja ja sitä osaamista, niin olisiko siitä joku vielä loppuun esimerkki, että miten näitä taitoja on näissä teidän pilottikoulussa harjoiteltu? No niin, nämä on harjoiteltu monilla tavoilla. Nyt mietin, että mitä esimerkiksi itse olen ihan konkreettisesti ohjannut, niin on ollut tämmöinen kissan tassuttelu, missä pari tassuttelee kissan tassuilla toisen parin selkää läpi. Ehkä niinku semmoinen, tämä voisi olla semmoinen konkreettinen esimerkki, mutta sitten se, mihin on törmännyt usein, on se, että tulee taas se aikuisen ennakkoluulo ehkä, mutta eihän ne rauhoitu siihen tehtävään. Niin tämä on semmoinen samanlainen harjoiteltava taito, jota joutuu muutaman kerran toistamaan, jotta se onnistuu. Mutta sitten kun se tulee lapsille tutuksi, niin aika monet lapset kyllä itse asiassa huomaa, kuinka suuri hyöty siitä hetken hiljaisuudesta ja hetken rauhoittumisesta sen vilkkaan koulupäivän keskellä on. Hei, täällä sano vaan Jukka, mä katsoin, että tuliko. Joo, tuosta tuli vaan mieleen just tuosta niin kuin rauhoittumisesta ja korona-aikaa, niin mehän tehtiin itse asiassa niitä keväällä niitä videoitakin myös joillekin kouluille. Ja psykologi Elina teki muutamia rauhoittumisvideoita, mitä pystyivät koulussa sitten hyödyntämään. Joo, ja semmoinen ihan semmoinen konkreettinen hyvä vinkki on esimerkiksi Chilla-appi, joka on semmoinen kännykälle ladattava, josta löytyy, voin kirjoittaa sen tähän. Löytyy erilaisia rauhoittumisen harjoituksia, ihan semmoisia helppojakin, jos tuntuu, että itselle on haastava aihe. Mutta ne on ehkä just ne rauhoittumisen ja rentoutumisen harjoitukset myös semmoisia, mitä kannattaa itse ensin kokeilla ennen kuin niitä lähtee kellekään ohjaamaan. Että jotenkin se kokemus on tärkeä itsellä siellä taustalla. Mm. Mutta yleensäkin tähän taas sanoisin vielä, että tulee heti mielisen reppuun, niin se struktuuri. Ja sehän pitäisi aina alkaa niin kuin vaikka liikuntatuokiokin niin semmoisella rauhoittumisella. Siihen sopii vaikka joku hengitysharjoitus tai kuunnellaan sitä aktiivista sitä hiljaisuutta hetki ja sitten aloitellaan. Ja taas lopetettaisiin joku toiminta siihen. Ja jokainen oppituntikin voisi alkaa tällä tavalla, että näinhän ne neurobiologit meille sanoo, että me tarvitaan sitä frontaalilohkon nollausta aina kun me aloitellaan joku uusi asia. Niin sekin on tärkeää huomioida tässä oppimisessa ja oppimisesta me puhutaan, kun koulussa tehdään töitä. Joo, tässä oli just olin äsken mukana tai vähän aikaa sitten mukana yhdellä tunnilla, missä opettaja lopetti tunnin siihen, että sanoi, että kuunnella, kuka kuulee, kun tiputan klemmarin lattialle. Ja se oli kyllä ihan mahtava semmoiselle aika levottomalle tunnille lopetus siihen, että oikeasti kaikki oli ihan hiljaa ja kuunteli klemmari tippuu lattialle. Piti olla aika tarkkana. Mm-hmm. Onkohan tuo kysymys? Löytyykö? Joo. Nyt täytyy sanoa, että en osaa sanoa, löytyykö Chillaa-sovellus ruotsinkielisenä versiona. Täytyy tutkia asiaa. Kannattaa tsekata. Se on ihan suomalainen sovellus. Siellä on juuri tämmöistä itse organisoiminen, mikä se sana nyt voisi olla. Siellä on paljon hyviä juttuja, varsinkin yläkoululaisten kanssa on käytetty sitä. Samaten tuo Frank Martelan 3 perustarvetta, niin siellä taustallahan on motivaatioteoria ja soveltuu meihin aikuisiinkin. Nuo 3 tarvetta tulee täyteen, plus se, että saadaan tehdä hyvää toisille, niin silloin me voidaan hyvin, me ollaan motivoituneita. Et niitäkin voi tavoitella ja pitääkin tavoitella. Nyt hei, tässä kohtaa kysymyksiä ei näytä enempää tuleva, ja jos vielä joku nopea haluaa, niin nyt on paikka kysäise heti. 10 sekunnin antillinen tauko.
Mä kiitän hei lämpimästi Henni ja Jukkaa. Kiitos, että pääsitte mukaan jakamaan teidän kokemuksia. Ja kaikille kuulijoille sinne, niin käykää kurkkaamassa, katsomassa ne ideasivustot. Että vaikka Henni nyt tuossa sanoo, että muoto on sivulla mikä on, niin siellä on valtavasti ihan valmista materiaalia, ideoita just tähän soveltamisen eri osaamisen alueisiin. Niin, tutustukaa niihin, sieltä saatte kyllä ihan käyttökelpoista materiaalia siihen arkeenne. Hyvä. Mutta hei, nyt myöskin kiitokset sinne kaikille kuulijoille, että olitte tänään mukana tai tämän kevään webinaareissa matkassa mukana. Ja seuratkaahan meidän Liikkuva koulun viestintäkanavia, niin tiedätte sitten, mitä tulevana syksynä on tarjolla. Oikeastaan pitemmittä puheittani aurinkoista kevättä kaikille, ja chillaillaan tämä loppupäivä nyt sitten jotenkin mukavasti, kun siihen teemaan päästiin.